Otetaanpa sitten yksi sellainen mukava ja hyvä ominaisuus tuon nostolaitteen käyttöön. Nostolaitettahan voidaan sitten käyttää, kun säädetään ylös- ja alasasennot, niin tämä on se perinteinen nostolaitteen lasku ja nostonappi. Tuo pakkolasku on myös tässä edelleen mukana ja se on täällä alapuolella, painetaan tuota pohjaan asti, niin silloin työlaite putoaa ihan alas ja jos se on säädetty maksimi tai tuo työkorkeus, otetaan sormi irti, niin sen jälkeen se sitten pysyy siellä työasennossa. Eli tuosta ylös säädettyyn korkeuteen ja tuosta alas. Se on niin kuin se yksi vaihtoehto. Mutta sen jälkeen sitten, sanotaan tehdään perälevytyötä tai paljon, niin yksi kätevä käyttö nostolaitteelle on tämä joystikki. Joystikin venttiili kaikki on proportionaalisia, eli mitä enemmän poikkeutat vipua, sen enempi se liikuttaa. Ja otetaan tuolta nyt sitten tuo joystickiin nostolaitteen hallinnan siirto. Otetaan raktorin keulapuoli näkyviin. Sitten otetaan tuolta toi muisti- ja sylinterin kuva, joka antaa kuvan tästä näytöhallinnasta ajokahvasta, sitten hydrauliikasta ja tästä joystickista. Ja nyt huomaatte ihan tässä Valtra-profiilissa, mikä näkyy tuolla ylhäällä. Se on se perusprofiili, jossa voitte tehdä sitten aina ihan mitä muutoksia tahansa. Ne ei tallennu mihinkään, mutta kumoutuvat sen jälkeen, kun teette jonkun toisen muutoksen. Niin pannaan tässä Valtra-profiilissa nyt sitten ihan yksittäinen toiminto. Eli siirretään tuosta eteen taakse liikkeelle nostolaitteen hallinta. Ja se tapahtuu seuraavasti. Otetaan tuolta etukuormain. Tästä periaatteessa hallitaan etukuormaa ja nyt otetaan auki tuo eteen taakse joystickin liike ja valitaan sinne nostolaite ja OK. Nyt täällä kuvakkeessa näkee sitten, että joystickia eteen taakse siirrettäisiin, nostolaite nousee ja laskee. Kun nostolaitteen liike on tähän joystickiin siirrettynä, täytyy muistaa tämä ylös-alas liike ja silloin lasketaan tuo vetovarret alas. Ja tämän jälkeen voi täältä sitten laskea ja nostaa vetovarsia ihan sen mukaan, kuinka on tarve. Ja kun tämä on proportionaalinen liike, se on todella tarkka ja mukava. Samalla sitten, jos on perälevykäyttöä, niin voidaan tähän poikittaisliikkeelle laittaa vaikka perälevyn kääntö tai kaltevuuden säärin. Ja se tapahtuu siten, että täältä näytöstä kauhan liike otetaan vaikka takaa kakkoslohkolta. OK. Nyt voidaan täältä poikittaisliikkeellä säätää sitten tuota perälevyn kääntöä tai sitten kaltevuuden säädintä tai hydrauliikka, mihin tämä sitten halutaan kytkeä. Niin tällä voidaan, tästä nostetaan vetovarret, lasketaan vetovarret ja sen jälkeen sitten tällä käännetään levy. Ja kaikki osuu näihin. Ja nyt sitten kun me myöhemmin mennään käsitellään näitä profiileita, niin aina kun ensimmäisen kerran työkone laitetaan tähän traktorin perään, niin kannattaa luoda sille aina heti oma profiili ja sinne ne työkoneen luontaiset säädöt, niin ne on aina mukana. Sen jälkeen sitten otetaan tuolta takaisin. Tässä Valtra-profiilissa pannaan sinne takaisin nuo omansa, eli eteen taakse liikkeellä oli tuo kuormain. OK, ja sen jälkeen poikittaisliikkeellä kauhan kiverys. Ja taas on jälleen kaikki. Ihan niitä voidaan etukuormaajaa hallita.